Moi. Mitäs no, moi. Mä ei vähän harmittaa, kun mä en saa yhtä nuorta tulee näihin tapaamisiin ollenkaan, nytkin se peru. Täälläks teidän piti nähdä? Joo, sovittiin, että tullaan tähän pihalle, mutta se laittoi viestiä, että ei se pääsekään. No, pitäisikö teidät tavata jossain muualla? No kai me voitais, mutta mikä semmoinen paikka olisi? No, joku minne se haluu tulla. Puisto tai jossain. No ei taida ton ikästä enää hiekkakakkuleikit kiinnostaa. No niin, mutta ne kun koriskentällä. Liikutaan kulma syvältä. Entäs keikalla? No eihän siellä kuule mitään. Onko se sun tagi tää hashtag asenneongelma? Täh? Ei siinä mitään, sitä on nykyään aika paljon liikkeellä. Asenneongelmaa. Siis, sanoiko sä tagi? Nyt mä keksin. Mehän mennään sen kanssa tekemään graffitteja. Hei, kiitti!